Mitä sä teet? Johtotehtävissä. Niin mitä sä nyt sitten niinku kytkit? Korisähköjä ja moottoriohjausta ja kaikkia semmosia kohtalaisen oleellisia asioita. Onko tässä vielä muita sähköjä niiden lisäksi? No, ajattelin nyt vaan täsmentää. Mutta niinku, elikkä kaikki? Kaikki. Haluatko sä demonstroida, että minkälainen rakennelma meille sinne tuli? Eli sen koti on tuolla. Joo. Ja sitten kun pitää jotakin tehdä, niin se nypätään näin täältä kätösiin. Vielä ei tuu, kun ei oo kaikki paikalla. Joo, mutta ajatuksena on nyt tosiaan, että se tuonne vänkärin penkillä kun istuu, niin saa syliin asti sen tuolta. Ja kiitokset ideasta NKD Motorsport. Taisi olla. Joo. Pienen ja lyhyen PMW:hen teki vastaavanlaisen. Ja siitä ihan suoraan kopioitu. Sen kummemmin lupia kyselemättä. Onko se näyttänyt meidän paremmat, toivottavasti paremmat tukivarat? Ei. Haluatko sä niitä näyttää? Älä näytäkään. Ne on niin hyvin pensseleitä taas. Esittelepä säännön niitä vähän. Kerros nyt, minkälaiset ne on? Ne on sellaiset. Näitä vähän vahvistettiin kulmarauvoille. Ne meni jostain kumman syystä poikki melkein. No 3 milliä väänti. No melkein poikki. Ja kuka on siihen syypää? Elä minua kuvaa. Ihan voit kääntää kameraa ympäri. Mitä? Toivotaan, että toimii. Demotin ihan vaan, että rengas linkkuu ja potkasin renkaaseen, enkä siis oikeasti kai lujaa, niin se vääntyi muskalle tuo. Mutta nyt siellä on laitettu vähän vahviketta. Ja ajatuksenahan tässä on nyt sitten, että tähän tuli aika paljon joutuisampi säätää nyt tuo, kun sen saa ihan paikalleen päin säättyä. Paitsi tämä on lievessä sanottuna vähän ärsyttävä. Mutta mä luulen, että sen kanssa pärjätään. On. Ajatuksena nyt kuitenkin oli se, että koko tukivartta ei tarvitse irrottaa. Että sen saadaan nyt säättyä tosta vaan. Tossa on vanttiruuvi tossa keskellä, niin siitä saamme sitten ja lyhennettyä. Nyt tulee työpuhelu. Terve. En oo. Mä oon kuule ralliautotehtaalla. Joo. Mä töissä ollut. Joo. Tiedätkös mikä tämä piuha on? Tiedän. Haluatko kertoa yleisöllekin? Se on vaarallinen piuha. Tää on semmonen vaarallinen piuha, joo. Painetaan nappia ja tästä menee tieto tuonne Ekulle, niin sen jälkeen kuuluu pätpätä. Eli antilaki. Joo. En tiedä uskalletaanko sitä kytkeä. No, mehän ei olisi varmaan sitä laitettu niinku edes optiota sille vielä, että se olisi ollut ihan tuolla vaan ylimääräisten karvojen joukossa. Mutta nyt kun tuonne tuli tuo sähköinen kaasuläppä, niin Heleniuksen Sami Protopartsilta, kun tuossa soiteltiin ja mietittiin asioita, että milloin sääjellään ja miten sääjellään, niin ensimmäinen kysymys oli, että kai antilaki tulee käyttöön. Ei auttanut sanoa ei. Ei me sitä välttämättä tarvita, mutta että jos ei niin siihen nyt niin lähdettäisi enempää keskittymään, niin Sami vastasi siihen, että ei siinä kauaa mene. Mutta katsotaan. Penkkihän olisi niinku Olli, 7 vuorokautta. Niin. Itse asiassa auto on jo rikki silloin varmaan. Oh. Meneekö päälle? Kaikki löytyy. Mulla on sulle Olli muuten yllätys. Ei oo. Mä en pidä yllätyksistä. Avaimet. Mun kiesiin. Ei vissi ollut johot akussa kiinni. Ei oo onneksi. Mä oon pian tulla
videolle kauhea katastrofi. Ei mitään, taas kuvailtiin vähän. Mikäs toi ensimmäinen, no tää on nyt meidän moottoriohjaus, sen nyt varmaan ehkä jokainen tosta logosta ymmärtää. Mikä tää? Relelaatikko ja sulakelaatikko. Joo, siellä on ilmeisesti kaikki suunnilleen. Yritetään pärjätä niillä. Mikäs tää takana oleva? Se on semmonen köyhä miehi, onko se nyt PDM? Mikä se on? Eli meidän PDM. Niin. Se on just semmonen. Eli Pilteman kosketuspaneelin Rele-boksi. Toni lähti puhumaan bisnespuhelua. Jees. Mut joo, vähän nyt on taas otettu Vilimillekin, että tää alkaa tää meidän tahti tässä aika lailla kiihtymäänkin, että montako päivää oli putkeeltu. Viikko Joo. käytännössä. Ja tullaan noin toinen olemaan vielä. Että tää, mä en tiedä mistä tämä johtuu sitten Olliveesta asiat lähti paisumaan. Voi olla tottakin. Mutta jännästi se vaan, että vaikka sitä Ollivinaa aloitettiin syksyllä, niin tässä se kumminkin on tällä mallilla ja viikon päästä tosi penkissä. Mutta on meillä niinku edelleen tässä varmaan eväät onnistumiseenkin. On. Ja ihan oikeasti hyvääkin onnistumiseen. Tosi paljon on karsittu kaikkea semmoista saappanähäviritelmää. Aikaisemmin on ollut kumminkin ihan polttoainelinjoissakin niin paljon semmosia ite itsailtuja nippoja. Ja nyt on pyritty siihen, että olisi niinku kaikki kaupasta ostettua ja semmoista virallista. Muistatko sä mitä sä oot tekemässä? Ei, en todellakaan. Saanko mä kertoa? Kerro. Joo, eli meillä oli penkitys aika lailla niin semmonen farssi kanssa. Sillä tehtiin enemmän remonttia, kun sä ettiin autoa. Ja sitten se aika, mitä sä ettiin autoa, niin sitä tehoa ei sitten kyllä löytynyt ei millään. Mutta ilmeisesti siihen oli vähän löytynyt syitäkin, että siellä oli vähän perusennakot pielessä. Mut joo, 2 viikon päästä muuten Toni alkas kaaviopia. Jos on lajittelusta päästy eilen. Niin, mä ajattelin, tällähän vielä keuli. Katsotaan nyt, että päästäänkö perille. Mutta on Niin. pyörälaakerilla vaihdettua 5. Niin. Joo, sekin pitäisi vaihtaa. Joo, tällähän ei tosiaan vielä metriäkään oikeastaan ajettu. Pihassa siirrelty vähän ja pitäisi lähteä nelipyörän suuntaukseen. Ja siitä tosiaan Lapualle sitten ekoihin testeihin. Tää oli semmonen pikku juttu tässä eilen, että täällä oli Oinosen Ville tuolla tosiaankin, kun tultiin sieltä penkistä kotiin ja laitettiin autoa lämpiämään ja musta sitä ennakkoa varmaan oltais katsottu, niin meillä oli tosiaan lohkohalaakin. Mutta se ei nyt toistaiseksi ainakaan, se ei vuotanut mitään muuta kuin vettä ulospäin ja Ville sitä vähän tinasi ja niin tästä oli voi. Me ei tiedetty tosiaan yhtään pakopaineesta sanoa ja oli sellainen pieni epäilys siellä penkissä, että siinä missä niin vähän tuo pakosarja tukkoon tai ahin tukkoon tai jotakin. Otetaan sille nyt vielä mittauspiste tuonne
Helenius antoi semmosia hyviä mappeja meille muutama, millä se on helppo toteuttaa. Niin ja meillä tosiaan tähän laitettiin sinne hieno pensanpaineanturikin, niin se näytti koko aika 3,5 APS, vaikka otti johon irti siellä, oltiin säätämässä, niin nyt kun se saatiin eilen kotona toimimaan, niin tästä meillä oli polttoainepaine. Silleen, että kestä. Mitä pumput lykkää? 8 paria. 7,5. Se on vähän niin kyseenalaista tietysti, että tarttisiko sitä ihan noin paljon olla, mutta... No räjähtää kunnolla sitten kun räjähtää. Niin. No tulopahan AN-linjat testattua. Että... Nyt joo, pääpaino nyt on tällä etupään testaamisella oikeastaan, että tää olisi nyt tehdä jo varmaan kuukausi sitten. Sillä penkissähän meillä oli tässä semmonen taivutettu varsi, niin sehän ei tosiaan kestänyt niinku ollenkaan, että penkissä ajoin sen pois kärryltä, niin kävi näin. Tuolla. Ja siihen nyt tehtiin hätää tuommoiset, kun ne kerran mahtuu olemaan suorat varret, niin nuokin nyt on sitten vanttiruiperiaatteella toimivat kumminkin, että niistä pystytään säätämään. Ja. Onko mulla jonkunlaista... 29 minuutin päästä lähetään. Terve! Moro moro! Ootteko sitä töissä täällä? Me olemme töissä täällä. On teillä kivaa täällä aina. Meillä on aina mukavaa. Joo. Tännekö saatu auto korjattavaksi, jos on liikaa? Tänne, jos on jotain. Sä päivystät pyhää arkea. No ei nyt ihan, Mutta arkipäivissä. arkipäivissä. Joo. Tuolla muuten ovessa taitaa lukea. Maanantaista perjantaihin 8 ja 16. Joo. Ja te teette täällä pääasiassa mitä? Huollot, korjaukset, ilmastointihuollot, testaukset, vikakoodin luvut, katsastusremontit, Ja ennen kaikkea, mitä me ollaan nyt tekemässä, niin teette myös sitäkin. nelipyöräsuuntaukset ja sitten toki aina kaikki vähän spesiaalimmitkin hommat, niin kaikki on aina neuvoteltavissa. Kyllä. Teillä oli vissiin vähän spesiaaliautojakin täällä. Kyllä tässä aika paljon käy noita jenkkiharrastajia. Joo. Mistä se muuten johtuu? Se on tuo meidän päällikköni, eli tämä firman omistaja, niin se on kova jenkkiharrastaja ja tunnettu korvettemies tuolla, niin se säätelee niitä tosi paljon. Niitä käy tässä kyllä kesällä tosi paljon. Joo. Milloin Volvo vaihtuu Corvetteen? Ei ikinä. Sen verran vannoutunut Volvon mies kuitenkin. Tähän muuten, kun on näin pitkä hiljainen hetki, niin Olli voi laittaa sitten tohon mahtuu, niin pätkä viime kesältä. Kun oli niin hymyilevä asentaja täällä, että... Hän vaan EP muistuttaa sinua jostain asiasta. No, Että sä saat samalla itselle siitä pyörin kulua. voi No niin VP, hommat seis. Joo. Katoppas niitä lappua. Mitäs me on niinku haettu nyt sitten, tai mä oon viime vuonna kautta tästä kyllä kertoin kameralle, että No ei. miksi on tehty ja mitä on tehty? No tässä nyt on haettu aika lailla semmoista ihan hyvää lähtökohtasettiä, mistä on sitten hyvä lähteä jatkamaan. Kasteria vähän pienennettiin viime vuodesta. Ja ylipäätänsä säädettiin se, kun siellä on ne tuki. Niin. Ja sitten no auraukset. Etupäätä laitettiin haritukselle semmonen yhteisharitusta varmaan joku 8 milliä. Suurin piirtein. Siitä on hyvä lähteä ja taakse sitten aurausta. Aurausta joku 5 milliä. Saa vähän pitoja sillä sitten haettua. Ja tosiaan tuohon sitten vielä käyttäytyy tuo meidän auton takapää niin, että kun se menee vedolla ja perää laskee, niin siellä niin kääntyy kampperin puolesta pyörä suoraan ja sitten auraus lisääntyy, eli se niin menee sitten vielä enemmän pidon puolelle. Ehkä. Nyt en minä näistä tietysti mitään tiedä, mutta isot pojat on kertonut sen. Saatika minä ainakaan. No ei mennä ilmeisesti testaamaan kuitenkaan. No ei mennä, siellä oli mikroautopojat ajelemassa Lapualla, niin me ei nyt päästä testaamaan sitä.
Joo, siellä oli varikko perustettu sinne raalle, missä mä tästä laajelluin. Ei mitään. Välitetään tääkin kautta kiitokset Autokorjaamo Virta. Ääni kuuluu, mutta kun se oikein tuntuu rattiin, että se... Viskarit on kaikki säänteellä pyöritään. Pidistättekö tätä etukenekkaa? Ei kuulu yhtään mitään. Mutta joo, ei kyllä sillä ajamaan pysty, en epäile ollenkaan. Näin vaan takkaa sitä. Tuossa ainakin tuli niinku kääntäessä. Eihän vaan joku noista unipaaleista niin kun paino siirtyy, niin silloin niinku... Eikä tarvitse olla mitenkään edes paljon vauhtia tuossa jalamäessä, kun vemputtelin, niin se kuuluu hyvää kertaa. Soittakaa mulle joku henkivakuutus. Kyllä kun saadaan kypärä päälle. Se olisi kiva kuulla se... Kyllä tuolla kuuluu. Tuo oli se hojattavasti. Tuo oli... Joo, ei kuulu tuo. Ai voi Ville Parkko. Ei oo se niinku vielä ihan säädössään oo, mutta... Siis se tulee niinku viikon päästä, niin Niin tuloo. vasta oikea läppä, kun painaa kaasua. Mutta kolisko. Kolisee aika pahasti. Mutta mikä se on? Olisiko hammastanko niin välissä? Hyvä. Rahat takaisin autokärryyn.
Ville. Onko kaikki hyvin?